Minuto. Vittu! Niin lähellä! Niin lähellä! Jack it up. Kun ei vittu. Kun ei vittu. Peliasiat on jo vittu. Osta flashlight. Kun vittu ei riitä, osta flashlight. Santeri rupee mainostamaan niin sanon. Montako pitää ostaa? 3. Sä oot 4 kaupan päällä. Vaikka antaa äidille sen ajaksi. Why would we eat? Niin nappi, ei me syyvä sitä. Tää? Mitä siis sinä vielä teet? Työnnä perseeseeni! Miksi kyselet? Ai tyhmät kysymykset. Santeri se video, että YouTubeen tekee ja samalla vähän persettänsä hieroo, jee. I shot him through you. Are you happy now? Thanks, my friend. I have no idea how I'm alive, but yeah. Ai siellä ammu minun piehän. Älä sie miulle huua tuolla, ei. Minun korvat menne rikki. Ah, kiitos. Tää? Se ammut miut justiinsa. Mä hyppäsin ammuin tähän. Mun kono sentää suhun. Tiedättekö te minkälainen ääni lähtee veden syvyysmittarista? Niin. Ah. Ok. Tuommonen. Se on mukava kuulla. Kaksi tyyppiä smokeilla pitää lähteä. Ettei ole tavikka, niin... Mitä se... Mitä sika on? Kato nyt, mitä sun ilme? Tätä on hitun ärsyntynyt. Nyt siellä et ihan... Hei, sininen, poppimiikki, tuu tänne. Two paper. Can someone drop these? Like it's mate. No problemo! Yes, my friend! Yes! Vitu intohimoinen terroristi, satana. Yes, yes, yes! Kritsi, kritsi, hei, hei. Tää? Mitä? Me takana, tuu käymme. Ja tää on minun uuden skinin, minkä me ostin. Mitä? Voi! What? Nice. Ah, sä oot siinä. Nyt siitä oikeesti kuollu eteen. Kuolin. Tietenkin kuolin. Enää puhu paskaa, sillä on dead. No niin, kuulu! Hei! Mä olin piilossa sinne nurkan takana.